Väistin sen. Wow. Ei pani kiinni visusta. Heitän kohta seuraavan kuplan. Arrote tulee. Aura, Trangu, Auromasteri. Älkää trankuttako. Siis se on tällaista, kun ei oikeesti juo kuin 3 kertaa vuodessa. Mut sä oot sitä ensimmäistä juonut nyt ties kuinka kauan. Nyt tuli kauki läpi. Voi vittu. Nyt kun mä... Ensimmäinen kästi läpi. En sano aikaa. En sano aikaa. No, toinen kästi läpi. Joo. Otan oman. No se on. Vittu miten hienoo. Lähdäks sä mun rahaa ja tankkaamaan, jos toi tulee tolla varlokilla pöpelemään? Ei, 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 ai siellä on tehty Martsikin salaa kuuntelemaan. Auttaa. Joo, tippi sä tyt nyt tokilla. Jep. Sille riitti. Tota, tos on portaali. Mä tipin nyt vaan tankkaan. Otetaanko kolmannen erän mittarin tai joku?